Sitten rukoillaan. Tämä on ihan legendaarinen rukous. Pyhä Franciscuksen rukous. Herra, tee minusta rauhasi kanava voidakseni mennä rakkautta sinne, missä on vihaa, anteeksiantamuksen hengen sinne, missä on vääryyttä, sopusointua sinne, missä on eripuraisuutta, totuuden sinne, missä on valheellisuutta, uskon sinne, missä on epäilystä, toivoa sinne, missä on epätoivoa, valoa sinne, missä on varjoa, iloa sinne, missä on surua. Luoja, se on minun ennemmin lohduttaa kuin se lohdutusta, ennemmin ymmärtää kuin saada ymmärtämystä, ennemmin rakastaa kuin halta rakkautta, sillä unohtamalla itsensä voi ihminen löytää, anteeksiantamalla saa anteeksi, kuolemalla Herra ikuiseen elämään. Aamen. Joo, ihmisen toiminta on välillä käsittämätöntä ja sekavaa, joten mä ainakin haluan uskoa, että on korkeampi voima tai isompi tietoisuus, joka tietää, että tässä kaikessa kohelluksessa, mitä ihmiskunta maapallolla tekee, on joku tolkko. Ja itse en usko uskontoihin, koska mä en ymmärrä, että minkä takia jollain paavilla voisi olla sellaista tietoisuutta saavuttaa yhteys Jumalaan, mitä mulla ei ole. Mun mielestä jokainen ihminen pystyy saavuttaa yhteyden Jumalaan, luontoon ja toisiin ihmisiin. Ja mun mielestä pointti on se, että lähtee itse etsimään sitä omaa polkua. Se on mun mielestä kaikkein tärkeintä. Mä luulen, että korkeimmat voimat ei pelasta meitä, vaan ne ohjaa ja opastaa meitä. Mikä tarkoittaa, että meidän on tehtävä se oma osuus ja kuljettava oma polku ja luotettava omaa intuitioon. Et mä luulen, että intuitio on se ihmisessä, minkä kautta me päästään niin lähemmäksi ymmärtämystä Jumalasta, kun se on mahdollista. Mutta totta kai mä ymmärrän sen, että ihmiset haluaa kokoontua yhteen, ihmiset haluaa mennä kirkkoon, ihmiset haluaa, että tulee joku auktoriteetti, joka sanoo, että tee asiat näin, niin pääset tähän pisteeseen. Että meidät on niin opetettu toimimaan auktoriteettien mukaan ja meidät on tavallaan opetettu tottelemaan johtajaa. Ja nyt vasta nämä johtajat alkaa tajuamaan, että ihmiset ei tottelekaan. Sen takia mä dikkaan kansalaistottelemuksesta hyvin paljon. Sen takia mä kannatan edelleen kiekkovierastapahtumia, jos jätetään se väkivalta pois. Mutta toisaalta poliisi sitten toinen hevoset sinne, että mun mielestä poliisijohto ja poliitikot on itse vastuussa siitä väkivallasta, joka tapahtuu hevosia kohtaan. Eli kun rikkaat rikastuu ja niin kun varallisuus jakaantuu tässä yhteiskunnassa voimakkaammin kuin vissiin koskaan historian aikana, niin on nyt ihan itsestään selvää, että asioita vähän läikkyy sinne ja tänne. Ja mun mielestä se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä, että ihmisten usko poliitikkoihin, suuryrityksiin, jopa kirkkoon menee, koska sitten ne löytää sen uskon itsestään. Että jos ihminen ei usko Jumalaa, niin Jumala ainakin toivoo, että ihminen uskoo itteensä. Ja sitä kautta se niin kuin löytyy, että kun ensin uskoo itteensä ja sen jälkeen alkaa sitä kautta vahvistaa omaa intuitiotaan, niin sitä kautta löytyy myös yhteys muihin ihmisiin, luontoon ja jopa Jumalaa. Mä itse uskon Jumalaa. Sitä mä en tiedä, uskoako Jumala minuun, mutta mä uskon Jumalaa. Ja rukoilu on hyvä tapa. Sillä myös rukoilulla niin kuin lähdetään sitä, että toimitaan myös empaattisesti ja muut ihmiset huomioiden. Eli rukoilu niin kuin antaa myös tiettyjä taitoja, ja jos puhutaan karismaattisuuden rakentamisesta, niin ihmiset tykkää sellaisista ihmisistä, jotka ajaa yhteisiä asioita eikä pelkästään omaa etua. Et kun oppii rukoilemisen kautta huomioimaan toiset ihmiset, luonnon ympäristön, niin sitä kautta myös se oma etu tavallaan kasvaa. Kun sä ajat muiden ihmisten asioita ja puolustat heikompia, puolustat luontoa ja näin poispäin, niin sitä kautta myös sun oma etu kasvaa. Siihen mä uskon, että kun sä teet sitä mitä rakastat ja niin kuin puhtaasta halusta auttaa muita, niin sitä kautta myös niin kuin, sanotaan vaikka sun liiketoiminta lähtee kasvuun. Anita Rodriguez oli aikanaan Body Shopin ja silloin oli just se, että se halusi auttaa naisia, se halusi tehdä semmoisen kosmetiikkafirman, joka toimii täysin eri lailla kuin muut firmat. Se halusi kunnioittaa luontoa, se halusi tuoda niin kuin naisten kauneuden luonnollisella tavalla esiin. Kuinka ollakaan, se oli 1-2 Englannin rikkain nainen. Tätä mä just tarkoitan, että nämä asiat on yhdistettävissä. Ei niin kuin ihmisten auttaminen, liiketoiminta, ei nämä välttämättä ole ristiriidassa toistensa kanssa. Meidät on vaan opetettu uskomaan taloudellisista ja poliittisista syistä. Ja rukoilu on se, niin kuin sillä haetaan yhteyttä Jumala, sillä haetaan niin kuin korkeampaa tietoisuutta. Mä vähän takeltelen tässä, kun tää ei ole mullekaan selvää, niin kuin ei pidäkään, mikä tämän luennon tarkoitus on. Että jos puhutaan yhteydestä Jumalaan, niin ei kukaan ihminen käsitä, minkälaisesta tietoisuudesta tai voimasta on kysymys. Ei sitä voi ymmärtää.
Se on meidän ymmärryksen ulkopuolella. Ja sitten jos sä haluat edes lähteä vähän siihen suuntaan, niin se nyt välillä voi olla, että se kuulostaa sekavalta höpinältä. Ja pointti on se, että jokaisen ihmisen kannattaa sitten yrittää löytää se yhteys. Katsotaan vielä tätä kaunista Kotkan maisemaa täällä jossain, ei missään.